No niin, kamera käy. Hei Linda. Hei. Hauska nähdä. Me ollaan täällä Bettinan kanssa lukemassa lehtiä. Mä just katsoin, että sä oot hakenut uusimman numero Annaa tonne justiin tossa. Mä en tiedä, tää on munkin ehdottomasti suosikkilaitteeni silloin, kun ruvetaan pakaroita treenaamaan. Hei, tultiin tänne nyt juttelemaan vähän bikini-fitneksestä. Kerro, mitä olet tehnyt? Kuka olet ylipäätänsä? Elikkä Linda Valdarius, 26V ja mä kisaan tosiaan bikini-fitneksessä. Missä sarjassa biksussa sä kisaat? Siis niinku toisessa lyhyemmässä, eli 163 senttiä Nonni. on mun sarja. Mitäs sä oot saavuttanut urallasi? Onko urasi ollut pitkä? Joo, sulla on hirveä pitkä ura, että yli vuoden. Herran Jumala sentään. Ihan kyllä, kaikesta tietää kaikki. Noni. Viime kesänä viime keväänä Fitness Classicissa kiusasin ensimmäistä kertaa. Ja silloin oli 3 sarjaa, voin sanoa lyhyessä sarjassa ja 4. Se oli mun ensimmäiset debyyttikisat ja ne meni tosi hyvin. Ja sitten oli SM syksyllä ja se tuli sitten voitto. Jees, ja mehän tosiaan Lindan kanssa tutustuttiin MM-kisareissulla. Nyt se meni vähän paremmin se. Joo, me tultiin tänne nyt tänään siis, miksi halusin tulla juttelemaan jonkun biksussa kisaavan Mimmin kanssa sen takia, että itsehän tiedä siis hölkäsen pöläystä koko lajista. Ja mä luulen, että aika monen muunkin tietämys loppuu siihen kohtaan, kun ruvetaan puhumaan pakaroista. Elikkä siis pyllistelylajina tämä tunnettu tämä sinun lajisi, niin mä haluaisin nyt kysellä sulta vähän, että tämmöisiä sun mielipiteitä tähän, että mitä se sun arkes nyt sitten bikini fitness kisaajana oikein on? Miltä tuntuu olla seksiobjekti? No hyvältähän se tietysti tuntuu, mutta sitten taas, että kyllä mä itse pidän semmoinen kovaa reilijana enemmän, että urheilijana, mutta se on tietysti semmoinen status, mitä on ehkä vähän vaikea saavuttaa. Joo. Mistä sä luulet, että se johtuu, että niin kun, siinä vaiheessa tietysti kun sä pistät itsesi alttiiksi yleisölle siellä lavalla ja oot koko kansan edessä bikineissä ja kyllähän nyt siis minunkin mielestäni ehdottomasti takaposehan on siis bikini fitnessissä parasta antia. Niin miten sä ajattelet sitä niinku ite? Onko se semmonen asia, että sä miettisit, että sä jotenkin tyrkyttäisit ittees tai näin? Vai miten se, minkälaisia ajatuksia se herättää niinku sussa? Ehkä siis bikinissähän on paljon enemmän semmoista niinku sosiaalista mediaa ympärillä ja sitten ehkä muissa niinku naisten fysiikkalajeissa, että just semmoista niinku peilifie-henkistä enemmän. Ja kyllä se pakara on semmoinen bikinissä tärkein lihasryhmä varmasti. Mutta siis en mä silti koe itseäni mitenkään semmoista niinku esineellistyksiä, että se on ihan niitä omia tietysti valintoja ja jokainen voi tehdä sitä omasta urheilijataustasta ihan mitä se haluaa, että treenaa sitten vaan pidempään, että jos itse tuntuu jotenkin pahalta se, että omaa tokapuolta arvostellaan ja se niin justiin. Jotenkin, en tiedä, siihen vaan jotenkin tottunut ja sekin hetki kun siellä ollaan niissä bikineissä, se on muutama minuutti kun siellä ollaan. Nimenomaan. Se on kyllä ihan totta. Et kyllähän se niinku jotenkin itselläkin niinku tää lajin harrastaminen on sillä tavalla jotenkin se ei ole se kisapäivä ei ole mulle mitenkään semmonen mitä niinku nyt jumalauta nyt mennään, siellä on se kohta se kisapäivä, mutta se niinku ympärillä on se kaikki muu. Nimenomaan. Et mulle se niinku onnellisin hetki päivästä on takaisin meidän reenaamaan kunnolla. Ja sitten ehkä ne tulokset, mitä mä täällä saan, eikä niinkään se, että mitä mä siellä kisalavalla näistä kisakuvista. Koska ne on semmosia, ne on niin epätodellisia hetkiä, että niistä ei niinku silleen itteensä tunnista enää. Eli sä sanoisit enemmänkin, että kaikista vähiten sä ajattelet sitä hetkeä, kun sä siis niinku otat takaposen tuomareille. Joo, eli kaikki se, mitä niinku tapahtuu täällä, mitä myös tänään ehkä vähän kuvataan tässä ja katsotaan, mä haluan ehdottomasti tietää, kuinka kovaa sä treenaat. Ja arvatenkin saattaa tänään treenataan jalkoja. Niin, ja nyt oikein vielä semmoisena pakarapainotteisena. Pakarapainot, jes, mulla tulee oleen hauskaa tänään. Mitäs mä halusin vielä sulta kysyä, mitä me tuolla pukkarista vähän alustavasti nyt tässä niinku puhuttiin. No mahtavasti heti katkee ajatus tässä. Miten sä oot mieltä tämmöisestä ajatuksesta, kun nuoret tytöt
lähtee salille ja ne sanoo, että ne ei halua treenata liian lujaa, ettei ne lihakset kasva liian isoiksi. Olisiko sulla tähän jotain sanottavaa biksuharrastajana? Mä en tiedä ainakaan itselläni mitään lihasryhmää, mikä olisi semmosessa niinku vaarassa kasvaa liian isoksi. Että en todella tiedä, että minkälainen niinku genetiikka sulla siellä taustalla on, että se vahingossa kasvat liian isoksi. Joo, sitä mä oonkin monesti kysynyt itseltäni, että mikähän siellä mahtaa olla niinku se juttu taustalla. Itse tosiaan niin penkkaan 2 kertaa viikossa. Ja se rintalihas, se on niin iso lihas tuolla alla kuitenkin, että ei sekään voi kasvaa mulle liian isoksi. Joo. Se voi sieltä erottumaan koskaan sillä tavalla, että se häiritsisi mun niinku tavallaan niinku bikini-kilpailijana mun niinku fysiikkaa mitenkään, vaikka mulla olisi kova penkki siinä vieressä. Mitäs sä penkkaat sarjaa? Minkälaista treeniä vedät? No, nyt mä vasta niinku tässä vähän ehkä niinku ihan mega innostunut tänään mulla on niinku aivan höpöhöpö. Et kyllä on 60. Herran Jumala, muija penkkaa enemmän kuin minä. Jessus vielä. Aika mahtavaa. Hitsi, nyt iski taas motivaatio. Vitosia tulee, että joo. Et semmosia saa muutamasti tehdä. Yes. Onko sulla valmentajaa? On mun oma mies, eli kyllä on. Joo. Mitäs? On semmonen niinku fitness-helvettiperhe. Kuulostaa ihanalta. Onko tää fitness-helvettiperheessä lapsia myös? Ei. No ei sit, no, kuulostaa se hyvältä. Koira vauvaa toivonut, mutta kun meillä ei kukaan käytä sitä ulkona, että se olisi joku käyttämässä ulkona. Joo, se on kyllä harmi. Mä oon kanssa itse haaveillut. Koira olisi kiva juttu, mutta se tarkoittaisi kyllä sitä, että pitäisi pätkästä päivät sellaisiksi, että pitäisi käydä kesken kaiken kotona. Että se ei niinku... Sä lähet aamulla 7 jälkeen ja tulet 10 himaan, niin kyllä siellä on muutaman kuset siellä lattialla sitten. Kerro sun offikauden syömisistä. No totta kai mä syön hirveen puhtaasti. Rehellisesti vaan nyt. No, mä yritän syödä hyvin, mutta ei kyllä itekin on vain ihminen ja epäonnistuu silloin tällä. Ihanaa, nyt päästään mun lempiaiheeseen, epäonnistuneeseen kilpaurheilijaan. Hei kerro niinku semmonen... Jos ajattelee semmonen normisafka, niin mä otan aamulla puijopainan 40 kiloa. Ja sitten 3 kananmunaa ja vähän rasvoja siihen kolmosyödystä. Ja päivällä mä syön salaattia ja 15 grammaa rasvaa siellä, 100 grammaa ehkä jotain lihaa, kalaa. Joo. Ja sitten mä syön vasta joskus 5 jälkeen seuraavan kerran, kun mä välissä ihan aminohappoja. Joo. Ja pidän sen päivällä semmosen pitkän tauon siinä. Ja sitten alkaa niinku siihen reenin valmistautuminen. Sitten hiilaria vähän reenimmin, siihen 80. Ja sitten 30. Niin, et sä otat siellä just ja sit kunnolla. Joo. Sitten reenin jälkeen herat ja sitten 120 illalla hiilaria. No onhan siinä. Elikkä sulla on ihan selkeästi semmonen jako, että sä pidät sen kevyempänä vähän sen päivän ja painotat sen sitten ihan huomattavasti sinne iltaan. Joo, se kuulostaa itse asiassa aika hyvältä. Mites sä pidät tällaista sapluunaa nyt sitten niinku päällä siis suurimmaksi osaksi arkisinko? Mites, pidät sä mitään niinku cheat-päiviä, jotakin aterioita? Suoraan sellaista päivää, että sitten se vaan lähtee käsistä, kun se... Se on sitten semmoinen, kaikki käy. Se on niinku tiedätkö silleen shitloadi, there's no tomorrow, kun alkaa syömään. Joo. Että mä en tiedä, varmaan se meidän lähisivassa ne luulee, että miten toi muija voi näyttää tuolta, kun se syö tällaisia safkoja. Siis mä ajattelen varmaan ihan samaa, kun mun lähi-RL käy siellä. Se on auki silloin iltaisin, se on 12 asti auki, ja kun se on alkaa se, mutta sitten lähtee käsistä, niin se on pakko mennä sen, jos keskustaankaan lähtee minnekään. No niinpä. No, sit sivassa on vielä kallista. Niin, kyllä. Et sit ei kauhean usein voi. No ei. Ei rahat riitä. Joo, mutta siis joka tapauksessa mä tykkään tosta, että olet sinäkin vain ihminen, että sillä niinku lähdetään siihen, että... Mutta siis viime vuonna mä olin aikaisemmin kone mun mielestä koko vuoden, että silloin kesällä oli ihan vaan muutamia epäonnistumisia, mutta se jotenkin siis siinä viime vuoden alusta mä olin niin hyperinnostunut. Kaikki oli niin hyperuutta ja ihmeellistä, että silloin ei kyllä monta kertaa katkettu. Joo. Mutta sitten otettiin vähän takapakkia siinä loppuvuodessa. Se Kanadan reissu oli aika raju. Joo, mä voin kyllä itse asiassa... Niin ei ollut varautunut, ei henkisesti eikä fyysisesti. Nyt mä luulen,
luulen, Linda, että mä oon ajatellut ihan samalla tavalla siis tosta asiasta. Se oli vähän just semmonen, mitä niinku tossa sulle äsken sanoinkin, että niinku sössin vähän kondikseni sillä, että innostuin juomaan vähän liikaa niinku SM-voittopäivänä champagnea, niin kyllä se niinku lähti sille, että kyllä sen tietää, että itse sössi siinä aika pahasti sen. Niin. Että kyllä niinku seuraavan kerran sit kun lähtee sinne ja... Niin. Mulla se sössiminen tuli vasta sen jälkeen, kun se kisapäivä oli Kanadassa, niin sitten mä lähdin niissä... mulla oli ne bikinit päällä, eli se oli semmonen niinku kulttuuritalo, missä me kisattiin. Ja mä tiesin, että mä olin siinä viimeisessä vertailussa, että tästä ei tule niinku mitään, että mä en pääse mihinkään, että nyt syömään. Se oli vaan se, niinku se isoin ajatus ja mä katsoin, että miten niitä busseja tulee, että mä pääsen kauppakeskukseen. Mulla oli siis se kisaväri, hirveet korut, ne isot hirveet meikit, se drag queen luukki. Ja mä menin yksin sinne kauppakeskukseen, mikä oli tosi semmoinen kauppakeskus. Se oli tosi siisti, kaikki joka paikka marmoria ja hienot meistat oli ja käsin tehtyä suklaata joka paikassa ja sit se lähti. No, I would like to taste those. Ja sitten hirveä kasa kaikkea. Ja mua itketti ihan hulluna. Mä olin niin onnellinen, mä olin niin tyytyväinen itteeni. Mulla oli niin ikävä mun miestä. Ja mä olin ennen kaikkea, mä olin vaan niin hyper onnellinen, että mä olin niinku saanut tän kaiken. Ne värit vaan valuu, kun meikä itki ja tunki sitä suklaata ja söi ja käveli siellä. Mä saatan ehkä muistaa sut, kun sä tulit hotellille sitten. Joo, kyllä toi kuulostaa tutulta. Et se, mun mielestä siinä oli se mun niinku se semmonen mental breakdown siellä. Et siinä jotenkin huomasi, että tää oli niinku oikeesti vähän ehkä kova reissu. Joo. Kovuudesta ja henkisestä kovuudesta varsinkin puheen ollen, niin mitä sä ajattelet tästä nyt sitten kuitenkin, kun sä oot jo siis saavuttanut jo niin kuin Suomen tasolla niin kuin SM-kultaa, niin miten... Merenrantatontti. Niin, mitä sä niin kuin haluaisit sanoa tytöille, jotka nyt haaveilee siis biksu-urasta ja niin kuin, onko se ihan niin kuin vaan läpihuutojuttu? Mitä se niin kuin... Jotenkin itse näkee sen, että siis ne on vaan SM-kisat. Niin. Se on oikeesti ihan, en mä tiedä onko Ruoan sanonut, niin ihan megapieni juttu, että jos sä valmistaudut SM-kisoihin, niin kyllä sä voit käydä ihan normaalisti töissä. Ei tarvitse niin jättää ihan kaikkea sitä ympäri. Itse tietysti on totta kai niin tietoisia valintoja tehnyt, mitä on elämässä muuttanut, mutta jotenkin se, että vaikka sä haluaisit bikini, niin sulla voi olla ihan hirveästi kaikkea muuta. Se ei loppujen lopuksi syö sun elämästä ihan oikeastaan juuri mitään pois. Niin ja sitten semmoinen bikini-ura, niin se on kyllä aika iso haave. Se on valtava ajatus. Että se pro-kortti, ei niitä ole kuin 1 vai 2 Suomessa. 2. Niin. Eikö se ole Annalla ja sitten Saralla? Niin. Taitaa olla pro-kortit vaan. Et niitä on ihan mega vähän, että sinne kannattaa mennä seisomaan jommankumman viereen ja katsoa, että niitä itse näyttää siinä vieressä. Joo, ja sitten kun ajattelee niitäkin, niin siis kyllähän mun mielestä Sara ja Anna niin kuin kumpikin, siis ne on suhteellisen lihaksikkaita mimmejä, että ne ei ole todellakaan niin kuin mitään semmosia pieniä linnunluisia ole. Että... Anna jalkoja siinä, niin ne on aika hurjaa. Että kyllä siihenkin varmaan saa useamman vuoden puskea duunia siihen, että sen ei pitäisi olla vaan semmoinen niin kuin vuodessa kisalavoilla ja that's it. Kyllä. Ei just se kannattaa niinku sinne miettiä, että jos sä niinku paljon uhraat, että onko se ne yhdet kisat, mitkä sä käyt. Niinpä, nimenomaan. Sitten mennäänkö liian lujaa siihen yhteen kisaan. Et sitten just se niinku puhuttiin vähän, että kun se on henkisesti helvetin raskasta hommaa. Niinpä. Ja fyysisesti, että sitten täytyy olla valmis sen kisakauden jälkeen miettimään, että se safkailu jatkuisi aika lailla samannäköisenä aika pitkään siitä kisan jälkeenkin vielä. Niinpä. Mitä hyötyjä sä näet siitä, että sä pidät koko ajan ympäri vuoden sun niin kun, ruokavalio pohjan semmosena, siis suht siistinä ja sellaisena, kun sä pidät sen esimerkiksi kisadietillä? Jos ajatellaan semmoista niin ihan semmoista arkea, itselle semmoista mukavempaa. Joo. Kyllä mä jotenkin siihen vaan niin kasvanut kiinni, että itse on mukava olla, kun sitten lähtee semmoisia niin kunnon latauksia tekemään harmasen päivä. Sitten tulee niin fyysisestikin huono olo. Joo. Se huomaa heti semmoisessa kaikessa niin kestävyydessä kaikessa ja sen dietille on niin mukava lähteä, kun ne muutokset on ihan mega pieniä.
Et se arki jatkuu koko ajan vaan samanlaisena. Niinpä. Miten sulla, saanko kysyä, on nyt sit niinku kisapainosta, mikäli otit kisapainoa, niin miten sun paino on nyt muuttunut tossa? 10 kiloa on mulla semmonen. Noniin, se on... Mitä mä niinku pidän semmonen pakettina. Et sitten vaikka niistä tulee vähän enemmän, jos siellä tulee semmosia... pieniä sellaisia pohjakäyntejä. Siinä sitten voi hyvinkin helposti hankkia. Sitten kun mä normaalisti käytän maitotuotteita, enkä gluteiinia, niin sitten kun näistä ottaa semmoisen hyvän koppon. Joo, näkyy ihan varmasti vaalea kropassa. Niin, sitten se näkyy myös naamassa. Okei, joo. Että meikäläkin on pyöreät kasvot ja sitten ne on aika pyöreät kyllä. Silleen, että voit niinku jää kiinni siitä heti, en mä oo mitään maitotuotteita syönyt. Sellainen olo, että jotenkin mun tänne semmosia ryppyjä, niin vähän maitoa ja gluteinia, niin se on nestepöhö kyllä. Nimenomaan. Hei, tänään tosiaan treenataan jalkoja ja nyt mä ainakin olen erittäin innostunut näkemään sen, kuinka lujaa sinä treenaat jalkoja. Jes, lähdetään sitten lämmittelyjen jälkeen tosi toimiin. Alright, kamera käy taas. Mitäs me aloitellaan? Tehdään vähän sumo-maveen ja mä vähän lämmittelen tässä vielä alkuun. Se sulla on lämmittelypainois. Noniin. Ihan kiitettävää lämmittelypainoa siellä. Katsotaan miten me sitten venäytetään täällä. No katsotaan. Mä voin soitella sitten tota. Mutta meilläinen se vieressä vai? Ai niin onkin joo muuten. Onko siellä 247 päivystys jopa kaiken lisäksi, niin sehän on ihan jees. Pitäisköhän mun mennä pikkusen kauemmas, niin mä saan sua vähän paremmin täältä zoomailtua. Sumo Mave. Onko perseliikkeiden kunkku? No aika hyvä. Joo. Sitten tää on silleen niin tekniikalta aika paljon helpompi kuin esimerkiksi tavallinen mave. Et ei päässä niin paljon kouluja esimerkiksi heiluttamaan, että se paino on sitten aika tossa takapuolella, niin se matka on lyhyempi. Niin... Joo, mä tykkään itekin kyseisestä. Enpä se ole itse asiassa pitkään aikaan tehnytkään, että vois taas pitkästä aikaa herätellä liikkeelle vähän omaa sumomaveet. Se tiedät, että on selälle myöskin niinku semmonen venäjäkutsen vaara on pienempi tässä. Joo. Viettää nämä lattiat. Alright. Yes. Sehän näyttää hyvältä. Nättiä liikettä on. Todella tasaisia toistoja. Niin näillä kevyillä painoilla. No, katsotaan seuraavan pääset ryskäämään isommilla. Katsotaan kun tää lattia on ihan... Toi on kyllä sattunut kyllä meikäläisellä nyt työkalupakkia tulemaan mukaan kyllä, että olisin kyllä suoristanut sen sulle. Onko sä säilynyt suhteellisen niinku terveenä tässä? Mulla on ollut aika paljon polvivammoja. Etenkin niinku, tai kauttaaltaan niinku vasemman puolen semmonen halvaantuminen. Joo. Että siis ihan johtuu suoraan sanottuna kyllä lihashuollosta aika pitkälti, että tuli niin pitkiä taukoja oltua pois hieronnasta, että se kyllä näkyy. Ai. Eli vähän peiliin saa kyllä katsoa nyt sitten. Joo, kyllä siis ihan oma mukaan. Ja nyt on sitten siellä hieronnassa, niin siellä on itketty. Okei. On jalat ollut niin mustelmilla, että mä en tiedä mitä se on laittanut sinne hierontaan, että siellä vieras mies hieroo mustelmilla. Pakaran hieronnassa nyt on ollut ihan monta viikkoa putkeen, mutta kylläpä aukesi. Joo. Varmaan menee työkin aika paljon eri lailla perille nyt, kun sit on paikat kunnolla auki. Että... Mukava olla, että pystyy kävelemään normaalisti. Joo. Onko se nyt niinku kuitenkin suhteellisen siis kunnossa? Ihan siis nyt
se on aika hyvässä kunnossa, että... Okei, mitäs sä aiot säilyttää siis monta kertaa kuukaudessa, aiot käydä hierojalla nyt jatkossa? Kyllä käyn nyt jatkossa joka viikko. Joo. Että täytyy ottaa silleen niin yläkroppa, jalat vuoroviikko, että joo. Ihan siis pakko, että pari viikkoa maksimissaan taukoa, että nyt taas kun jos ruvetaan niin nosti reenaamaan vähän enemmän, niin kyllä täytyy niin tehdä. Mulla oli kasvanut tänne semmoinen kudoskerrytymä. Semmoinen niinku... Sinne täysin kuulumaton! Jos mieteen lähtenyt, niin se olisi tullut täältä niinku esille joku semmoinen... Siis herra jumala, se on ollut kipeä. Että sen aukaisu, niin Noniin, mut se on, kato, kauneudesta pitää vähän kärsiä, eikö se oo tää just, mitä meillä on pikkutytöistä saakka toitotettu? Lihas, mitä kellään muulla ei olisi ollut. Täällä vasemmalla puolella semmonen oma pieni uloke. Alright. Ihanan näköistä hanurityöskentelyä. Voidaan saada hiluja pois, kun ne ei meinaa pysyä mukaan. Hilut. Ei meinaa pysyä. Ei pysy. Nyt ei meni tarvitaisi. Ei. Herttinen sentään. Saataisiko mun toinen nyt? Mitäs tosta viimeistä? Eli tosiaan Töölöjymillä ollaan. Onko sä kauan käynyt täällä treenailemassa? No, tää on mulla niinku 5. vuosi. Noniin, joo. Eli täällä on treenailtu sitten jo. Ja kyllä täällä on niitä ylä- ja alamäkiä nähty. Noniin. Hei mä muistan Linda silloin kisareissuilla me puhuttiin vähän siitä, että sä olit ilmeisesti ottanut tossa kevään kisojen jälkeen tällaisen kunnon pakarapotkaisu treeniputken siinä ja mitä sä sanoit sillä? Oliko sulta unohtunut jotain sit siinä vähän niinku sivussa treenata sitten, kun se pakara kyllä kasvoi, mutta mitä sä sanoit? Se oli se takareisi, mikä jäi, että voi helvettiläinen. Joka pitää sitä pakaraa siellä. Se on niinku näköisenä sivussa katsottuna. Niin ja se on silleen, mitäs noi sanoo hyvin sitä? Et niinku siis lihapullat, joiden päissä on tikku, vai miltä se näyttää silloin, kun siinä ei oo sitä? Oma pakara on niinku selässä kiinni. Se on jossain ihan, se on erikoismestassa. Ja mitäs sulla on nyt sitten, ilmeisesti niinku se takareisikuuria olisi nyt tässä sitten? Joo, siis ehkä niinku nyt enemmän vielä ehkä silleen niinku semmosia niinku takareisipainotteisia, joo. On se pakara niinku nyt, se on niinku aika hyvin hermottunut, että sitä on kyllä aika vaikea sulkea pois. Joo. Et tehdä pelkkää. Mut eipä sitä nyt tarvikkaa. Ei se pakarakaan niinku oo mikään. Joo, en mä nyt usko, että se niinku missään vaiheessa voi olla silleen, että kasva liikaa. Voiko koskaan sanoa, että olisi liian hyvä? Niin. Ei varmaankaan, niin. Ei vaikka helvetin hyvä onkin jo monessa. Niin. Oi, ihanaa. Se liian hyvä, se on vaikea. Se niin vaikea. Miten sä kokoat sun treenit yleensä? Onko sulla silleen, että sä vedät niinku yhden kovan niinku pääliikkeen ja sen jälkeen lähdet vähän kikkailemaan sinne vähän enemmän eristäviä juttuja vai miten sä pidät siitä? No, mulla on niinku jaloissa 2 erilaista päivää. Joo. Yleensä tiistaisin ja perjantaisin jalat. Joo. Tiistaisin mä teen ihan muutaman liikkeen. Joo. Mä yleensä teen esimerkiksi niinku kyykyn ja sitten normaali vaikka maastavedon. Okei, ja sitten joo. yhden jonkun semmosen vakarahölpötysjutun tuolla. Joo. Mutta siis sitten teen vaikka niinku 5 kertaa 5. Joo. Et siinä tulee niinku aika monta kovaa sarjaa, niin siinä oikeastaan jaksa enempää. Niin, no ei. Silloin mä teen niinku lyhyempiä sarjoja. Ja sitten perjantai on semmonen, kun on muutenkin jo aika väsynyt. Joo. Se koko viikon duuneista ja kouluista ja ihan kaikesta. Niinpä. Sitten mä teen semmoista niinku
härpäkereeniä, tiedän Joo. teen pitkää sarjaa. Ja Joo, se on vähän äärimmäisesti. Silleen, että otan semmosia 30 toiston sarjoja. Joo. Et sit tehdään niinku oikeesti pitkää. Joo, et sulla on ihan siis niinkin pitkiä ne. Välillä teen, mä vaihtelen, että jos mä teen esimerkiksi vaikka viime viikon perjantaina 15 ja sit saat olla 30 Noniin. ja sen mukaan, että miten on tiistaina onnistunut. Niin, aivan. Että silleen vähän lukee, että kuitenkin tuntee se oman kropan parhaiten, että sitä on vaikea sen paperista, että onko tiistaina ollut hyvä reeni vai ei. Joo, no siinä kyllä allekirjoitan täysin tuon. Hienosti sanottu. Alright, annas mennä sit. Mitäs siellä on nyt rautaa tangossa? 70. Noniin. Mikä päässä lasku? Ei se haittaa. Ante mennä. Yes. Ei. Sinne jäi. Sinne jäi. Mitäs sillä teet? Ei, sitten jotain ensi kertaa. Oliko se siinä? Ei, kyllä me tehdään vielä näitä usein. Loistavaa. Otetas. Onko kolmas? On 3. setti. Hyvä. Sitten on tämmönen niinku hirveä tämmöisiä kompakysymyksiä. Pari painoa. Monessa setti. Niin, eikö se ole hauskaa, kun joku kysyy, kun ei yleensä seuraa itse silleen, että lyö tankoa vähän fiiliksen mukaan, tai kiekkoa vähän fiiliksen mukaan. No keltaiset. Noi keltaiset ja punaiset oli. Paljonkohan siinä nyt oli sitä painoa? Hieno. Vielä lähtee. Kevyttä. Antaa se kevyen olla. Hyvä. Justiin tuossa pieni tauko oli, kun puhuttiin tuosta hengittämisestä justiin, että Niin, kyllä tuo on niinku ihan hauska tommosen niinku kunnon ilveily ja siinä pitää olla, että sitä happea saa, että ja se helposti, että jos tekee maastavetoa, ottaa tuosta telineeltä. joo. Se on puolet kevyempi, kun sä siitä teet ja Joo. lähdet sitten tekemään. Mutta kun sä lasket sen sinne ihan alas ja otat sen alhaalta, niin silloin se hapeotto, niin siinä ei pysty lähteä ilman happeesta Ei. hommasta. Tai jos lähtee, niin se lähtee kyllä sitten niinku Niin jos päin. huomaa, Siis, heti kun on huono nosto, niin hengittely väärin. joo. Heti. Sama juttu kans silleen paljon törmää itse siihen, että settien välillä tulee hirveän huono olo ihmisille, rupeaa pyöryttämään just niin kuin sanankin sitä, että jumalauta, jokaisen toiston välillä pitää ottaa happea, Herra Jumala, että ethän sä nyt niinku kukaan kyykkää, niin että pidättää hengitystä. Niin. Pieni raivo tähän väliin taas. Mites pidät sä kuinka usein palautteluviikkoja? Tai jos sä pidät sä totaalilepoa vai otatko sä silleen kevennetysti? Ei ikinä. Siis Oi, just muija pääsi puhumasta kehohuollon tärkeydestä ja sit et pidä lepoviikkoja. Pitää, mutta mulle tulee semmonen, että oikeesti kun mä oon täältä poissa, Niin. mä oon kotona niin äkäinen ampiainen, mun on niin paha olla, että jotain on pakko vähän päästä tekemään. Okei. Et sitten mieluummin vähän semmoista niinku pikkusen kevyempää reeniä. Joo. Sitten se on silloin, kun se kroppa kertoo, että ei niinku palaudu kunnolla. Niin sit sitä täytyy ottaa. Joo. En mä silleen pidä, että niinku 13 viikon välein. Et pidä ihan kalenteriin merkattuna joulukuuhun saakka, että koska... Ei. Maanantaina tein tän ja tän verran ja sitten mä en ikinä kirjaa mitään painoja. Että mulla olisi tuolla joku mystinen vihko, mikä mä kirjoitan, että mä veen
sumona 3x5 näillä painoilla. Mä muistan just tähän tyyliin, että mulla oli ne mustat ja mulla oli kelta, sit siellä saattoi olla jotain muita. Joo. Mut sitten just tämmönen, että paljon painoa, niin en mä tiedä. Joo, että toi on vähän semmonen kans, että Et se viikko mitä tein, niin se on mun mielestä, että kuinka harvoin saa käytit, että sä et muista mitä sä oot nostanut. Et tarviiko silloin kirjoittaa ylös? niin. Et sä kirjoitat, että mulla oli tiistaina ton verran ja mä torstaina tää sama reeni. Mitähän mulla oli tiistaina? Et mä ymmärrän, kun on uusi ohjelma. Ja jos mietitään ohjelmaa, niin silloin, mutta jos sä käyttää niinku tämmöstä niinku samanlaista vähän fiilispohjalla enemmän, niin milloin sä helvetti muistaa niitä? Niin ja sit siinä on sekin riski, että jos sä pidät koko ajan kirjaa sun tekemisistä, niin siinä saattaa ehkä, varsinkin jos on kokematon salitreenaaja, niin saattaa jäädä siihen vähän kiinni, että sä myöskin aloitat koko ajan niillä samoilla. Niin, katot vaan, että se ei ehkä välttämättä ole sitten niin progressiivista se treenaaminen niin, sillä, että mut sekin on... Tulisiko sitten sitä kehitystä, kun pitäisi ylhäältä, että hei, muijat tehdään samoilla 4 kuukautta? Joo, silleen haloo! Olisiko aika vähän ottaa vaikka 4 kilosta 5 kiloa? Alright, lähdetään ottaa sit. Pitäisikö ruveta? Niin no en tiedä, voisin sitä kato. Kato, se oppii koko ajan uusia juttuja, sehän se kehittymisen edellytys. Yes. Tulee. Yes. Sehän meillä 5 riittää. Joo. Mitäs tehdään sen jälkeen? Ootko päättänyt jo? Joo, sitten mennään tekemään vähän tällaisesta jännää kuulattavaa. Tää ei ole niin jännää. Okei, joo. Mut siis, hei, kuinka jännittävää tämä on ylipäätänsä ikinä tämä touhu? Siis, en tiedä, että joku ihme niin kun antaa koko ajan sellaista niin kun signaalia tonne mediaan, että tämä on hirvittävän jännittävää ja siellä on jotakin mystistä. Uutta ja erikoista. Niin tehdään nyt sitten jotain vähän sitä uutta ja erikoista. Yes, hyvä. Tehdään kuminauhoilla ja sitten mennään niihin lehtilukuteineisiin vähän eri päin. Ihanaa. Stay-upit jalkaan viimeisessä. Stay-upit. Joo. Yes! Sukkahousumatskua siis. No niin, sumomovet tuli tehtyä. Mitäs on seuraavaksi vuorossa? Sitten on tätä niinku mega mystistä. Eli kuminauhat ja tehdään takareisiä. Joo. Ihan siis jalan nostoja taakse. Okei. Tähän voi tehdä kahdella tavalla, että ottaako enemmän pakaralle vai takareidelle. Että Joo. mitä enemmän tekee semmoista niin kuin X-mallista, niin sitä enemmän se menee pakaralle ja mitä suorempaa, niin sitä sitten takareidelle. enemmän. Ja sitten tietysti tällä pituudella voi vähän säädellä ja kuminauhoilla voi vähän säädellä. Mun täytyy sanoa, että sä teet nyt jotakin sellaista, mitä mä en oo ikinä nähnyt aikaisemmin elämässäni. Mutta tää on ihan hyvä, koska mähän saan kaikesta tällaisesta aina niinku hyvää kipinää niinku omiin ohjauksiin ja kaikkea tämmöiseen. Tämä on aivan tavallinen jalannosto. Tää on semmonen show-off, että jos kukaan ei kiinnitä huomiota sun sairaan, niin tällä. Tää on niinku ihan takuuvarma silleen, millä voi pelata niinku katseet sinne hanuriin. Eikö näitä tekee sivumalle, niin tää on enemmän pakaralle. Joo. Ja nyt enemmän takareidelle. Ainakin mulla. En mä tiedä, että onko toisilla sitä vähän erilainen hermotus, kun mulla on tää heikko hermotus. Niin... Heikko hermo. Niin. Mitä sekä ylä- että alapäässä? Joo, siellä alapäässä. Joo. Ja sitten tässä ikävä kyllä on semmoinen, että näin kello tekee aika monta. Ei tää ei oo sit semmonen niinku kymppejä. Niin. Tietysti missä vaiheessa, että sitten jos jalat tärisee niin noin seisomaan, niin aika hyvä liike myös kymppeille. Ja se staattista jännitystä ottaa loppuun. Ja sä haet nyt nimenomaan sit takareidelle enemmän nyt sitä. Yes. Se vaihe on täällä takareidellä. Kyllä siellä takareittaa on kuule baby. Niin no niin. Pistäisikö pumpulia tunnin sinne? No mä just ajattelin, että onko se noi uudet housut, missä on semmonen toppaus tossa takareiden kohdalla. Sä kuullut, että yksi asiakas kertoi, että ne oli itse asiassa myynyt tuolla Dubaissa alusvaatekaupassa sellaisia niinku
pakaratoppauksilla olevia alusvaatteita. Siis mun Indeksilläkin oli niitä. Ja ne oli tuli jouluaikaan semmonen kuuma niinku pikkujouluasuste. Mut se järkyttävää huijaamista. Kelaan nyt mikä pettymys, oikeesti. Miten sä otat ne pikkarit pois, kun sä menet jonkun äijän luokse? Joo. Tässä vaiheessa kitkaset ne ihonväriset pöksyt. Joo, silleen niinku, oota, laita valot pois, laita valot pois. Sä täytyy ottaa sitä vielä siellä kämpilläkin sitä äijä. Okei, mäpäs seuraan sua sit. Laitetaan ihan täys pakka. Joo. Ja tätähän näkee monesti tehtävän niinku näin. Joo. Tää on polvilumpiolle kyllä aivan viimeinen tappo. Jaha. Meikä ottaa aina nuo jalat ihan kunnolla tämmöseen salmiakkiin. Ja Joo. polvet irti. Ja perse pinnalle. Ja täällä tehdään staattisia tämmösiä hinutuksia. Herra Jumala, siis tää on nyt se syy, Linda, miksi mä halusin tulla kuvaamaan Bikini Fitness -kisaajan pakaratreenin. Mä en oo ikinä nähnyt tällaista. Mitä sä haluaisit sanoa nyt niinku aloitteleville fitness-tytöille? Onks tää sellainen liike, mitä kannattaa lähteä niinku heti alkuun tekee? No lähtien tässä täytyy kyllä pikkusen niinku tuntea myös lihaksistoa. Joo. Tässäkin voi tehdä niinku... Mä voin tehdä tässä vaikka hauliksella tätä. Joo, et kyllä niinku, sä tiedät mitä sä teet. Joo. Ihan ehkä ensimmäisenä harjoittelisin niinku seinää vasten semmoista niinku staattista semmoista kyykkypitoa. Ihan semmoista, että tuohon 90 asteen kulma selkä seinää vasten ja sitten mennään. Joo, et vähän niinku tietää sitä mitä tekee ja mitä harjoitetaan. Ja tässäkin just tärkeää, että se puskee sillä kantapäällä. Joo. Ja jos on etureitti ihan tukossa, niin tähän on ihan turha tulla. Joo. Se on muuten etureisiliin. Joo. Se on yllättävän monelle on aika suuri ongelma hahmottaa, että mikä siellä pakarassa, että miten sitä pakaraa oikeasti treenataan. Joo. Et se on kyllä... Aika monen kanssa on joutunut aloittaa ihan alusta sieltä. Ollaan tehty koviakin kyykkyjä, mutta sitten ei oikein tiedetä millä tehdään ja joudutaan aloittaa niinku ihan alusta. Että Kyllä sit niinku... ihan sama. Joo. Aivan sama, että siellä kyykyssä on pitkään isot rojut ja... Joo. Nimenomaan. Tää on hyvä tää lehtien lukulaite. Tässä voi tehdä toisin päinkin, että nousee tuolta takapuoli ylös ja tehdään näin päin. Tää on kevyempi. Tätä mä oon itse asiassa teetättänyt myös ja saman tehnyt itse kans, että jos on niinku treenin päätteeksi, niin on tehnyt ja sehän toimii kyllä itse asiassa tosi hyvin silleen, että on vähän penkistä ilmassa. Että se on ihan jees liike. Tässä pystyy tekemään kaikkea. Herttinen sentä, mutta toisinpäin ei oo kyllä ikinä nähnyt tehtävä. Montako settiä sä ajattelet vetää näitä? No näitä me tehdään ihan 3. Joo. 3-4, jos ei tukkoon, niin sitten miten pitkät välit meillä on jutella tässä. Niinpä joo, tää on ehkä menee vähän tällaiseksi juttelemiseksi, mutta Nyt tehdään 3 näitä vaan äkkiä tässä. Nonni, selvä. Alright, treeni jatkuu eteenpäin. Mitäs tehdään seuraavaksi? Nyt me tehdään niitä steijahtoja. Eli verenkiertoa vähän testetään. Joo. Ja mä oon ainakin itse huomannut näin naisena, että varsinkin noita etureisia on vaikea reenata. Joo. Että ne on niinku suhteessa niin hirveän heikot. Että tossa kun olet yhden hakin, niin se on sit siinä, ei niitä enempää tehdä. Herra Jumala sentään. Menee niin tukkoon. Mä en tiedä, että se on ehkä vähän eri, kun sullakin Pettinas lajit on niin eri. Joo. Kun eihän bikinit tee ikinä etureisiä. Ei niin, mutta mä en oikein tiedä, että onks sekin ehkä vähän... Kyllä niitä vähän voi tehdä, että... Siis mä just niinku mietin sitä, että eikä nyt oo ihan tarkoitus se, että siellä niinku seistää vaan tiiäks niinku vittu takaraskaana, tiiäks silleen niinku... Niin. Ettei olisi niinku mitään muotoa siinä niinku etureidessä. Niin. Eihän sullakaan nyt ihan mitkään niinku superchirppanat noi ole siis sun kintut. Niin. Saanko mä kysyä, mitä sä teet nyt? Nyt me laitetaan nää puristussiteet tänne. Joo. Elikkä että sieltä lihaksesta ei päästä verta vuotamaan niin paljon pois takaisinpäin. Et se verenkierto heikkenee siellä nyt. Nyt ollaan kuule ihan uusin linjoilla. Tää on mielenkiintoista.
Et ei niinku tietenkään silleen, että kuolio tulee. Että... Joo, ei ole se tietysti. Saisi itselleensä kuolion laitettua, mutta... Mut siis semmonen niinku... Tämmönen, että jos se on koko aamu jalkaan, niin se... Mutta tiedätkö, että leppoissakin ne tekee, että jos sä oot jonkun tommosen haavan, niin... Joo. Ja sitten sidotaan. Ja tähän voi tehdä niinku hauliksille. Joo. Laitetaan tonne yläosaan. On muuten tehokas. Joo. Ja olisikin kanssa vaikea lihas treenata. Okei. Et sehän väsyy helposti. Niin no se on, joo. Miten sulla niinku siis, miten sä sanoisit nyt sulla niinku, mikä sulla on ehkä niinku semmonen heikoin kohta tällä hetkellä kropassa, mitä sä niinku joudut kaikista eniten työstämään? Meneekö sun? Takareidet ja pohkeet. Joo. Onko se niinku enemmän se, että sä tykkäät treenata niitä vai onko se vaan silleen, että se on sen huono hermotuksen takia se on niinku vittumaista se treenaaminen siinä vai? Kaikkien asioiden summaat ei paljon kiinnosta. Tässä on myös se hyvä, että jos sulla on polvivammoja, Joo. niin tässä on pienillä painoilla saadaan kovaa aikaiseksi. Joo. Ja nyt vaan 10 täällä. Joo. Ja ensin mä teen tässä tämmösen vähän pidemmän sarjan. Ja sitten laitetaan pikkusen enemmän, mutta 5 vaan. Joo. Elikkä suhteellisen köykäisellä. Joo. Tässä se kivu leviää, se leviää niin koko alueelle. Et se ei oo vaan täällä. Mä oon että kun itse treenaa etureisiä, niin siis oikeesti melkein itkee niin kuin yksinkin, kun saa treenattua ne niin tukevasti, että mietit, että tosi kiristy sitä, että käyttäis mä varmaan pyörtyisin kivusta. Joo, sen pumpin. Joo. Jos muutenkin saa treenattua hyvin. Tää on niinku nyt ihan ensimmäistä kertaa. Mä oon itse asiassa aika iloinen siitä, että käytät noinkin paljon tällaisia kaikkea erilaisia vähän kikkailuja, apuvälineitä, tuollaista ton kuminauhaa mukana ja vähän kiristyssidettä ja kaikkea tällaista, että kuulostaa ehkä jopa tommoista niinku domina-meiningiltä. Mutta niinku, siis hyviä keinoja. Kerropa, mitä sulla on paino tällä hetkellä? 56. Okei. Mitä sä tossa äsken puhuttiin, kun ei kamera käynyt, niin just tosta, että sulla on paino nyt sama kuin mikä? Siis ennen ensimmäistä diettiä, eli joulukuu 2013. Joo. Ja todella erinäköinen likka. Joo. Se on mielenkiintoista aina. Siitäkin pääsis tos ihan, ei tarvi olla siis fitnesskisaaja, kun niinku ymmärtäis sen, että sitä vaakaakaan ei tarvitsisi toljottaa koko ajan, että siinä kun alkaa tosissaan tekemään, niin aikamoista. Toi näyttää jopa siltä, että nyt on kyllä ehkä pakko kokeilla. Purista vaan. Herttinen sentään. YE-tauot, että se on. Joo. Se on tässä asennassa, tää kipu tulee, mutta ihan hirveeksi. Aikamoisia uusia juttuja kyllä. Ai. Sitten jatke. Purista. Noniin. Hyvä, vähän murinaa. Äkkiä pois. Se tuntuu ihan noin mukavalta. Nyt pitää se suunta joka paikassa. Käytkö usein treenaamassa sun poikaystävän kanssa? Me normaalisti treenataan yleensä yhdessä. Joo. Nyt vaan on ollut vähän reissua ja kaiken näköistä, että on joutunut yksinkin käymään. Joutunut? Voi ei. Tai ei se.
kyllä mä sitä mieltä, että se motivaatio pitää tulla itsestä eikä niinkään sitä, että kun on niinku valmentajan kanssa ollut treenaamassa. Joo. Että silloin kun alkaa sitten tuntumaan, että ei kiinnosta lähteä, niin sitten täytyy vähän asioita muuttaa. Että kyllä itselleni vaikein on toi niinku syöminen ehkä kuitenkin. Ja mulla ei ikinä ole sellainen fiilis, että mä en lähde salille. Joo. Että viime vuonna 2 kertaa itkin tuon eteisen lattialla. Ettei huvita. Ekan dieetin viimeiset osat, että siinä tuli niitä alamäkiä, mutta sitten sen jälkeen niin kyllä ei ole kertaakaan. Mutta se nyt on ihan normaali. Siis kävi kyllä. Joo. Mutta siis sehän on ihan normaalia, että jossakin vaiheessa tulee sellaisia siis itkukohtauksia, että ei niinku vaan vittu jaksa. Että aikuinen nainen, niin se häviää. Joo, kyllä. Se häviää niinku normaalistikin aika helposti, että kyllä itse on vielä ihan pikkulapsi vielä. Mutta näitä tulee semmosia, että se on aika ihanaa, että siinä parisuhteessa toinen ymmärtää. Joo. Vaikka ei Aleksi itse kisaa, siis mieheni, mutta kyllähän mä ainakin luulen, että ymmärtää. Eikä me muuten siellä yhdessä asuttaisi. No ei varmaankaan. Joo. Jos se ymmärtäisi, niin kyllä se varmaan sanois. Laittaisi pihalle. Joo. Sillä siinä vaiheessa, kun ikävuosia rupeaa tippumaan mielenhallinta, niin sit siitä, kyllä. Nyt saat ottaa kilometritehtaalle muija. Ei vaan, mut kyllä se on ihan se on ihan ymmärrettävää. Mut se on just, että jos tulee semmonen fiilis, että ei huvita sinne salille lähteä, niin kannattaa ehkä miettiä, että kannattaisiko pitää vaikka semmosen viikon ihan totaali lepopaussi niin, siinä vähän. Ja tiiäksä... Ei sekään ole se, että epäonnistuu, jos se reeni meeni kun on suunnitellut. Että jokainen kerta kun jotain tekee, niin se on voitto. Niinpä. Et sitten painoista puolet pois ja kevyemmällä. Joo. Ei se ole sen ihmeisempi juttu. Joo, se on kyllä. Silloin... se hiki ei ole mittari. Joo. Että pitää semmosia erilaisia, jos nimenomaan vaaka. Ei se vaaka kerro. Se on itse asiassa suuntaa antavaa ja kyllä se on se peili, mikä eniten kertoo, mutta sanonpa naiselle, että ei sitä vaakaa kannata tuijottaa. Niin. Se on kiva, että sä tulet salilla käymään 4 kiloa painoa tullut. Niinpä, joo. Niinpä. Nää on näitä ikuisuusjuttuja. Se, mitä Fit-lehdessä ja me naiset sportissa sanotaan ja muuta vastaavaa. Että kyllä se niinku... Mut aika harvalla on se kyky oikeesti niinku kattoo itteensä kriittisesti peiliin. Mikä on niinku tuossa teidänkin lajissa varmaan aivan ehdottomasti semmonen, että niinku, et vaikka sä luotat siihen, mitä sun valmentaja sanoo ja niinku näin, ja tiiäks, niinku totta kai sen aina pitää olla semmonen, että se on niinku puoli ja toisin rehellinen niinku se suhde siinä. Mut siis jumalauta, kyllä nyt itteensä pitää luottaa sen verran, että sä niinku katot sille, että ei tää nyt kyllä mene näin kuin pitäis. Niin, kyllä. Ei saa niinku liikaa vaan tuudittautua siihen, että mitä se yksi ihminen sanoo. Joo. Ei kukaan voi sua niinku tietää paremmin, että mitä siellä sun päässä ja mitä sun keho sanoo. Että kyllä sun itse täytyy ajatella. Niinpä. Ja tuossa aikaisemmin puhuttiinkin, että jotenkin semmonen itselle kuitenkin vasta 5. vuosi semmoista niinku vähän kovempaa reeniä. Jotenkin tuntuu aina kun katsoo edellistä vuotta, niin oikein niinku hävettää että mitä siellä on niinku tehnyt ja Herra Jumala, minkä näköinen ollut. Ja jotenkin siis koko ajan vaan niinku nauraa itselle taaksepäin. Vaikka se jossain vaiheessa on ollut semmoisen niinku huippukiitohetki, että joku on tullut kysymään sitä jotain, niin hei kyllä mä tiedän miten tää menee. Joo. Ei kuule tarvii neuvoa tää koskee, että kyllä meikin tietää, että semmoset vaiheet, niin ne on niinku silleen hyviä vaiheita. Totta kai siinä kun sitä onnistumisen iloa saat, sä huomaat, että sä kehität koko ajan, niin sä haluat jatkaa ja mennä eteenpäin. Mutta sitten se, että kun se tullaan asteittain alaspäin, koko ajan katsotaan, että ei jumalauta, noi on ihan, ei tommoset toimi eikä ole mitään järkeä, niin se on semmoista kasvua, mikä tässä niinku saa, semmoista mukavaa kasvua. Niinpä just se, että pitäisi niinku avoimena sen. Joo, et niinku joo. Aina kattoo, että siis kuinka vaan tykkäisi itsestänsäkin silleen, että on tehnyt kaikkia juttuja, niin jumalauta, älä nyt rupea väittää vastaan jollekin, joka on treenannut se on 15 vuotta kauemmin. Herra, mutta kyllä varmaan jotakin osaa sanoa. Niin kuin. Ja varsinkin dietillä on semmoista aikaa, kun sä teet semmoisen kisapäätöksen. Joo. Ja sitten oot jossain tietyllä kuntoisella jengi alkaa tietämään, niin sä oot ihan hulluna ohjeita. Joo. Ja käy koko ajan joku, että hei, sun kannattaisi muuten tehdä tätä, onko tätä, ei kannata tehdä noin. Niin siinä vaiheessa täytyy osata tehdä semmoinen joo, hei kiitos neuvosta. Joo. Eikö tekee?
Ota mä kokeilen heti. Se asia on sillä loppuun käsitelty. Siinä on turha ruveta niinku sitten sillä tavalla niinku vääntämään vastaan, mikä oli myös itselle vähän raskasta. Joo. Hiilenä, että mikä ihmisellä on hätänä, että kyllä mulla menee tää homma ihan ok, että mikä helvetin näköitä jos koko ajan neuvolassa. Mut sitten myös toisaalta se, että ei kestänyt sitä muiden neuvomistakaan. Joo. Eikä täytyy, niinku, se on niinku mulle ainakin ollut tosi iso kasvun paikka. Joo, kyllä siinä joutuu nieleskelemään aina välillä vähän semmoista. Ja silloin varsinkin on oma puoliso valmentaja, niin sitä täytyy olla paljon sitä arvostusta toista kohtaa, että kestää sen toisen ihmisen neuvon. Kyllä, mä ihailen kyllä sitä, että saatte sen toimimaan se homman. Täytyy osata sillä tavalla myös sen puolisonkin olla kahta roolia, että se ihana puoliso siellä kotona ja sitten vähän se ei niin kiva aina siellä salilla, joka sitten myös voi sanoa sulle niitä asioita, että nyt on vähän korkealla ehkä toi paino. Joo. Sitten esimerkiksi jotain painosta pitää pystyä kotona puhumaan. Että se ei ole semmoista, että mitä? Eikö mä oon niinku nopeasti kehittynyt ja että se semmoista niinku. Ja tossakin justiin se, että sit siinä vaiheessa varmaan säkin oot niinku oivaltanut ehkä sen, että sä osaat olla se kriittinen itsellesi ilman, että se määrittää sua, että onko sun paino nyt 2 kiloa korkeammalla vai ei. Ei sillä ole mitään merkitystä sen kanssa, niin minkälainen sä olet ihmisenä ja teidän suhteessa, vaan se liittyy tähän näin. Ja siis niin meilläkin on kuitenkin ollut se erilainen alukausi, että me on tavakkana kuntosalilla. Meidän suhde ei ole ollut mikään valmennussuhde alun perin, vaan siihen on kasvattu ja molemmat on valinnut sen tien tavallaan. Siinä on joutunut niinku, se parisuhdekin omaan tavallaan vähän koetukselle, kun sitä on muutettu sitä alkutilannetta. Niinpä. Ihan varmasti. Mutta sitten taas toisaalta, niin sehän on ollut ihan mega helppoa meille, kun miten se saat tämmöistä normaalia kiireistä arkea, että sä oot koko päivän menossa, niin sinä sitä toista ihmistä sen melkein 2 tuntia kuntosalilla aina. Niinpä. Ja sitten kun toinen ihminen on vaikka tekemässä 5 minuutin päässä, niin sitten jos sulle tulee jotain mieleen, niin sä voit sanoa sen toiselle sen. Siinä on koko ajan semmoista. Niinpä, että on silleen niinku paita ja perse joka paikassa ja pitää kyhnyttää. Mutta silloin tavallaan nähdäänkin myös, että se on semmoista, että kun mä en ole nähnyt sua viikkoon nyt, että mitä sulle kuuluu. Että tavallaan toisen fyysinen läsnäolo siinä samassa tilassa, niin se tuo semmoista läheisyyttä. Ihanaa. Jatkaks vielä ojennuksia? En tee. Mitäs me nyt mennään tekemään? No, me voidaan tehdä vähän pohkeita. Tehdään pohkeita. Loistavaa. Ihanaa. Mennään kattoo. Pienet painot saadaan ottaa. Joo. Tässä on niinku mitä kehitysvammat mä näkertelen. Sitä on parempi. Lähdetään tällaisena taas näillä palveluilla. Joo. Perse alas ja ihan ylös asti. Okei, eli sulla on varpaat toisia kohti siellä. Ja siis täällä sä haet nyt niinku, enemmän ulkosyrjää sitten. Haet vähän erilaista ärsykettä sinne. Joo. Kuinkas tärkeää roolia pohkeet näyttelee bikinissä? On se tärkeä. Kyllä se on siinä heti niiden olemattomia takareissä. Ja takareidet olemattomat pohkeet on niinku ravihevosen. En mä tiedä, jos ravihevosella ei varmaan kyllä pohkeita, mutta ihan sama. Täällä tulee joku ratsastustausta, että siellä on ne kovat pohkeet. Siinähän kyllä niinku. Et taas ääriasennossa. Pitää aloittaa aina tuolla ulkosyrjällä, koska se on niinku heikompi. Joo. Monesti jos niin joku kannattaa aloittaa heikommalla jalalla tai heikommalla kädellä. Joo, niin yleensä kannattaa. Siinä vaiheessa huomata hirveästi puolieroa tai jotakin mikä on heikko. Se on. Kannattaa muistaa. Montako sarjaa? 3 näitä. Nonni. Ja normia. Yes. Näitä on vielä rumia. Ei se haittaa. Mä tykkään tosta, että jotkut on joskus vähän rumia. Pitää olla. Se on siinä. Se on siinä. Joo. Hei Linni.
Linda, tuhannet kiitokset, että sain kuvata sua ja vähän katsoa, että mitä ihmettä sä täällä salilla oikein teit. Ja voin kyllä kertoa, niin, ja mitä et teet. Voin kyllä kertoa, että tuli aika monta asiaa mulle yllätyksenä, että tästä lähdetään nyt sitten. Toivottavasti päästään joskus toisinkin kerran treenailemaan. Yes, hyvä.